Moikka! Nyt on viidennes joulukalenterin luukku. Ja tämä näkyy nyt todella hienosti, koska täällä ei ole paitsi tuo yksi valo. Ja tää ei niinku yhtään näytä täältä mitään, paitsi niinku tän vertaa. Ja siis tuolla on vielä tuo yksi kranssi tuolla vessa. Että se jäi siitä 3. luukusta, tai oliko se 3. luukku, tai no en minä tiedä, mutta kuitenkin. Elikkä mulla on nyt vähän yskä, ja mä ajattelin vaan teille höpöttää tässä jotain, koska mä en oikeesti keksinyt tällä mitään nimeä. Ja no tänään mäpäs kerron tästä päivästä. Elikkä meillä oli tänään itsenäisyysjuhla koulussa. Ja mä en nyt jaksa näyttää sitä mekkoa, se varmaan tulee tässä huomenna tai joskus. Mutta sitten eilen oli tänään oli itsenäisyysjuhla koulussa. Ja tänään aamulla me mentiin 9 kouluun. Sitten siinä me 9 kouluun. Sitten me oltiin siinä tunnilla käytiin, tai siis ei me tehty mitään tunnilla siis koulujuttuja. Vaan siis me vaan piirrettiin ja sillä tehtiin me tehtiin sitä näytelmää sinne pikkujouluihin. Ja sitten me käytiin ennen sitä nostamassa lippu salkoon. Ja sen jälkeen 10 me mentiin sinne juhlaan. Itsenäisyysjuhlaan, ihan itsenäisyysjuhlaan. Ja siellä oli sitten kaikki ohjelmaa ja mekin esiinnyttiin siellä ja lauluttiin yksi Kotka-laulu. Jos joku tietää, niin hyvä. Sitten me mentiin vaan omaan luokkaan. Ei. Me mentiin sitten sen jälkeen syömään. Eli 10.55. Mentiin sitten syömään ja päästiin 12 koulusta. Meillä oli vapaa tunti sen jälkeen. Ja sitten me päästiin vaan koulusta ja sitten mä menin suoraan mun kaverin luokse, joka asuu tuossa meidän naapurissa. Aika moni varmaan tietää sen. Sitten me mentiin mä olin siinä 3 tuntia. Sitten mä oon tullut joskus 2:55 kotiin. Ja sit mä en tehnyt mitään järkevää ja sit mä vaan tehtiin pizzaa ja silleen. Ja nyt mä oon vaan loikoillut täällä ja kello on muuten se on 7 kohta. Ja en mä tiedä mitä mä teen tänään, mutta moikka!